Seuraajan kysymys. Tämä on joskus täynnä ikäviä ajatuksia, miten pääsee negatiivisista ajatuksista eroon, ettei niihin jää jumiin. Ja tämähän on hirveän vaikeaa ja upea kysymys, koska tosi moni meistä välillä jää jumiin negatiiviseen. Mua itseäni auttaa se, että välillä ihan sanon stop ja saatan vaikka hyppiä tai lähteä kävelylle tai äkkiä miettiä asioita, mistä olen kiitollinen ja mitä kaikkea hyvää mun elämässä on. Ja sitten kaikista eniten mua auttaa se, että mä mietin, että se ikävä asia tai ihminen, että jos se vaikka sanoo jotain ja se sanominen kesti 15 sekuntia, niin mä en halua 15 sekunnin antaa vaikuttaa niin kuin vielä 5 vuotta myöhemmin järjestettynä. Tai että jos on joku ikävä asia ja mä en pysty siihen vaikuttamaan tällä hetkellä, niin sit mun on pakko vaan hengittää, rauhoittaa mun hermosto ja sit mennä vaan eteenpäin, ettei se ikävä asia muutu vielä ikävemmäksi mun mielessä.